13 autoa törmätty. Ja toi helikopteri viistää maata. Kipinöt vaan lentää. Sinä et minua naulaa. Okei, toi hulilubderi lähtee siinä. Hetkonen, minne noi... Mitä? Et, poliisi, tule. Viis, noin. Ja apuvoimat resettas, GG. Musta vähän tuntuu, että ne saattaa heittää katumaasturit ihan milloin vaan. Etko, mihin sä poliisi jäät? Mihin sä jäät? Please, nyt, et. Ei resetannut taaskaan noin. Tai taas noin lisää joukot. Toi poliisi on hidas. Se vaan on niin hidas. Tulee vitostaso, sitten saattaa käydä tukalaksi tää tilanne. Otetaan tälle Mazdalle vielä arvoisensa viimeinen takaaju. Käännetään tänne. Noin. Nyt semmonen tiesulku tähän, niin saatais parin autoon osuttua ja ehkä vähän bountia siinä samalla. Ei poliisi, nyt tulee. 20 sekuntia. Kyllä sä nyt sen ajan vielä kestät. 15. 10. Ei, sä et oikeesti voi tehdä tätä tässä vaiheessa. Voi... Ja 2 minuuttia taas! Ei tää takaa jo, ei nyt etene. 2 minuuttia, siinä oli 9 sekuntia enää jäljellä ja sitten sä poliisimet. Tuolla näkyy Donitsipaari, minäpäs menee sinne. Few minutes. Mä ehdin saada ton takaajon kestonkin melkein siihen mennessä. Ja tiesulkuja ja ei ees tuu. Ei... MISTÄ?! Se on siinä! Mistä tuo tuli?! Please! Mikä oli tuo bullshitti?! Siinä ei ollu... Mä I call backs! Todellakin tekis mieli vetää tuota ämmää turpaa. Siinä, vituttaako vitun paskaläjä? Siinä oli piikkimatta, mutta ei auto, ja sä et nähnyt siitä haistaa. Nyt sinä, pitkä paska. Reisuin sentään säily, bounty. Ei, mikä tätä peliä vaivaa? Ei mitään kiirettä tietenkään. Koko roska-alusta. Ihanaa. Ja mun ei pitää kestää vitostasua ties kuinka kauan. Nyt kyllä meni aika huolella laski fiilistä ton piikkimaton tyhjästä ilmestyminen.
Ja kuten mä sanoin, kun sä piikkimattoon kerran osut yhdelläkin renkaalla, siitä et enää pakene. Se oli siinä. GG. Kiitos kun pelasit. Osta meidän pelit ja DLC:t kaikki. TEA. Sinä! Mua ei kiinnosta, olitko se sinä, joka sen piikkimaton siihen laittu, mutta sinä kuolet siihen. Ja sinä myös siellä. Ja sinä siviili siinä takana. 30 tonnia vauntia tuli siitä aika hyvin. Minä... Tuon Rage Mode päällä. Siihen osun. Osutaan joka ikiseen autoon, mikä vaan ikinä irti saadaan. Noin! Se lähti. Komboa, komboa. 110 000 bountia kasassa. Nyt se sitten heittelee näitä tiesulkuja. Siinä. Sinä lennät siitä, kumpikin teistä. Tänne näin, tulkaa, tulkaa, please, please, kiss, kiss. Ja mitäs sinä heittelet sillä piruetteja? Ei muuten onnistu, et muuten tuhoutunut. Siinä otetaan siviili mukaan ja pistetään sinut siitä muussiksi. Ton kun on Terminaattori mode päällä, mua ei pysäytä enää yhtään mikään. Siinä. Vaan siitä. Sinut. Se muuten auto pyörii aika villisti siellä kartalla. Hei poliisit, nyt please. Mistä näitä tiesulkoja nyt oikein tulee? Nyt tulee oikein huolella. Ja nyt pitää ottaa tämä puoli täältä. Ja et tuhoutunut. 12 autoa osuutta. Se oli kolmasosa. Taas. Nyt otetaan tästä tämä. Tuhoudu, please. No yksi ainakin tuhoutu. Tarkkaillaan kartta, ettei tiesulku pääse yllättäen varsinkaan semmonen piikkimatto tässä vaiheessa olisi kyllä sellainen trolli, ettei mitään raja. Minuutti 20 sekuntia. Siellähän tulee katumaastureita. Oli kytiksellä siinä, mutta eivät onnistuneet. Okei, vitosta se on nyt tarkkana. Muuten minä otan tuosta osuman vaikka väkisin. Please, please, please. En jää kiinni. I refuse. Et minne, et sä voi tehdä tätä, please, please. Hyvä. Sinä tulit sieltä pelastamaan päivän. 40 sekkaa. Täällä mun huoneessa on törkysen kuuma. Meikä hikoo, se ei auta nyt kyllä asia ei ollenkaan. Ja nää vitostason poliisit, nää oikeesti pysyy sun perässä. Nää menee kovaa. Mutta ei tarpeeksi kovaa. Kuinka monen auton me ollaan törmätty? 17. Sä poliisi meet oikeesti törmää johonkaan maailman turhimpaan siviiliin siellä. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Siellä. Sä mitään mua saan. Saatiin siitä sut hyvin. Siinä osuttiin sut. Nyt on paljon lössiä, nyt on paha. Sinusta pitää päästä nyt eroon. Noin. Hyvä. Okei. Nyt tarkkana. 445 000 poundia.
Ui. Voi hyvänen aika, mikä trolli! Mitä tää tekee? Ja toi helikopteri tipahti taivaalta! Jumalauta, mitä tää peli tekee? Yhtäkkiä tää ei päättääkin, että en minä enää pakita, minä en enää mene eteenpäin, minä en tee enää mitään. Voi nyt... Please! Mitä tää peli nyt heittää? Nyt viimeinen yritys, nyt on vähän pakko mennä. Siinä, vitostaso, koko 8 minuuttia pakolla. Isäs oli musta kuin sua teki. Sen takia sä oot semmonen negri. Onko nyt hyvä mieli?